Nyt vertaillaan paljasjalkakenkää kolmeen erilaiseen yleisesti kävelyssä ja oleskelussa käytettyyn kenkään. Morjens, mä oon urheiluhiero Joel Hakala. Ja mä oon fyssari Kalle. Erilmest.fi-sivustolta. Ja tämmönen perinteinen Vanssin kenkä on hyvin joustava, joka suuntaan voisi ajatella, että mahdollistaa jalan luonnollisen liikkeen, mutta... Mutta siinä on harmittavasti aika kapea toi kärki. Jalkatra on leveämmillään tuosta isovarpaan kohdalla, niin tässähän se lähtee kapeneen saman tien. Tämmönen kapea kapula. Jep. Eli varpainen pitäisi päästä leviämään siellä, Vanssi ei sitä mahdollista. Ja sitten vielä tämä pohjan paksuus. Tässä on, onko tämä jopa 3 senttiä tämä pohjan paksuus? Jalan pitäisi saada tuntumaan siihen alustaan. Jalassa on paljon tuntoaistia, mutta jos pohja on tuommoinen 3 sentin paksu, niin jalka ei saa mitään palautetta sieltä alustasta, se ei aktivoi sitä jalan toimintaa. Elikkä Vanssi, voi olla mukava kenkä, joku tykkää, mutta jalkaterälle, jalan pikkulihaksistolle, ei hyvä. Sitten erittäin suosittu Nikein perustennari. Sinänsä joo, aika joustava, joustaa joka suuntaan, etenkin täältä kärjestä on aika joustava. Mutta taas kannassa, onko tämä peräti 4 senttiä tämä paksuus? Jep. Ei mitään tuntumaa alustaan. Ei mahdollista sitä jalan liikettä. Et täälläkin kärjessä kun katsoo, kapenee erittäin paljon, kun sen sijaan sen pitäisi olla leveimmillään juuri täällä kohtaa, missä lähtee kapeneen, niin sen pitäisi mahdollistaa varpaille liikettä, jotta varpaat pääsee leveneen. Ja sit meillä on suomalaisten suosikki, 1. Crocsi. Joo, eli täällä nyt on myös yllättävän kapea tuolta kärjestä, vaikkakin tämmönen pihasandaali, mutta tää on vähän kuin sohvatyynyn päällä kävelisi, tää on sen verran pehmeä tuolta alustasta, tää on ihan niinku todella vaikea kävellä tämmöisen kanssa. Jep. Ja täälläkin, täällä on kantapäässä ainakin 2 senttiä pohjassa pehmiket, että on tosi pehmeä joka suuntaan, jolloin se luo sen efektin, että se jalka on suojattu kaikelta alustassa olevalta kiveltä murkulalta muodolta, jolloin jalka ei saa sitä palautetta, että mitä alla on, ja sit se jalka vaan taittuu johonkin suuntaan siinä päällä. Ja sen takia Crocsilla kävellessä, niin se ei ole ehkä ihan se terveellisin jalalle, eikä ainakaan se, jos sä haluat, että kävellessä sun jalka pääsee liikkumaan, kehittymään. Mutta, mitä sitten, kun meillä on kunnon paljasjalkakenkä? Voidaan esimerkiksi tehdä nopea vertailu. Vanssin kanssa sä saat sen kääntymään 2 kerroin helposti. Tämän Nikein kanssa, joo, sä saat kääntyä sen 2 kerroin, kanta ei taivu kyllä yhtään. Crocsin kanssa tuot kärjestä taipuu hyvin, kantapää jonkun verran, mutta aika paljon saa voimaa käyttää, että sitä saisi 2 kerroin. Mutta paljasjalkakengän kanssa, katsotaan kuinka monen kerroin me saadaan tää taitettua. Sanoppa Kalle, kuinka monta taitosta tässä nyt on? Siellä on 1, 2, 3, 4, 5. Me saadaankin taitettua tää kenkä 5 kerroin. Eli se on erittäin taipuisa joka suuntaan. Ja tämä pohjan paksuus, jos otetaan pohja, niin kuin, tämän pohjallinen esimerkiksi pois, niin mitä tämä on? Ihan 4 milliä, muutama milli. Joten sä oot hyvin lähellä maanpintaa. Jos siellä on vähänkään muotoa, vaikka joku kivemurkula alla, tämä antaa tarpeeksi suojaa, jotta se terävä reuna ei tunnu ikävästi jalan alla, jos se nyt sattuisi olla joku lasinsiru. Mutta tämä on mahdollisimman lähellä maata, jotta sun jalan pienet lihakset pääsee tekemään työtä, sun jalka saa tuntee, mitä alla on, niin pystyy reagoimaan. Se aktivoi ne lihakset, pienet nivelet pääsee liikkumaan. Ja mites sitten täällä, kun katsotaan tätä varpainen kohdalla? Tää pysyy paljon leveämpänä, paljon pidempään, mitä näillä muilla kengillä. Ja täällä on paljon enemmän varpaistilaa liikkuu. Plus tämä materiaali on erittäin joustava täältä varpaista, jolloin sekin lisää sitä mahdollisuutta, että varpailla pystytään tarttumaan siihen alustaan. Toisin kuin tämmöisellä kengällä, missä yksittäinen varvas ei saa aikaiseksi yhtään mitään, koska tämä on vain yksittäinen levy, mikä taittuu, versus tämä, minkä saa. No, me saadaan esimerkiksi täältä kärjestä tämä paljasjalkatossukin ainakin 3 kerroin käännettyä. Siellä on paljon enemmän sitä taipuisuutta. Tuleeko sinulle mieleen muuta tästä paljasjalkakengästä mainittavaa? No, aika kevyet. Kevyet, hengittävät. Esimerkiksi tässä on tämmöistä pientä verkkoa. Tällä voi kävellä vaikka piitsillä, jalat voi kastua, sit sä jatkat kävelyä, hetken päästä sulla on kengät taas kuivunut. Ja mä oon käyttänyt näitä kipukaupan paljasjalkakenkiä nyt viime kesästä läpi, koko viime kesän. Mä oon vaeltanut näillä tuolla Karibian saarella, kun oltiin käymässä. Mä oon käyttänyt kuntosalikenkänä ja kenkä on edelleen täydellisessä käyttökunnossa myös kesään 2022. Ja
jos haluat vapauttaa sun varpaat, vapauttaa sun jalkaterän, saada sen jalkaterän lihakset aktivoitua, jumpata niitä ja sitä kautta parantaa koko kehon toimintaa ja saada semmoisen kengän, joka toimii kesällä mistahansa tilanteessa, niin suosittelen tsekkaamaan tämän Kipukaupan paljasjalkakengän. Linkki löytyy videon alta. Tsekkaappa tämä paljasjalkakenkä. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!